niin hienoa iltaa, rakkaat ihmiset! Viimeksi täällä Helsingissä soitellessa tälläkin rykmentillä oli vuosi 2009. Siinä vaiheessa soitettiin siinä Jalliksen klubissa. Ja muistan, että silloinkin asiat näytti aika komeilta. Katsotaan, miten tämä muistuu mieleen. Eli kaikki, joilla on kännyköitä, kameroita tai vanhanaikaisia synkkäreitä noilla tupakkimiehillä, voisitteko nostaa niitä ylöspäin, panna kaikki vermeet hohtamaan? Kiitos! Lisää! Hyvä! Noniin. Nyt alkaa lehtereillekin tärkoista. Lisää vaan! Koska meillä on myöskin tämä toimitusjohtaja Nevalainen täällä istumassa, kirstus on päällä. Ja noin se hyväilee kaikkia seteliitä ja kulikoitaan. Niin vaan, että läpset käy. Yeah! Mä näen tää menee. Yka ja ykka. Sets the stage for last to say you feel what to